Moi! Moi! Ja tervetuloa takas Minecraftin pariin. Viimeksi tosiaan oltiin täällä maan alla vähän etsimässä kaikenlaista, että jos löytyisi jotain kivaa, mutta ihan kauheasti täältä ei mitään löytynyt, kun Miffelin kanssa täällä silloin mentiin, niin päätettiin, että lähdetään tonne pinnalle, että jos niitä endereitä löytyisi sieltä. Eli Miffeli voi johdattaa meidät, kato vielä, että on nauhoitukset ja kaikki hyvin, ja johdattaa, että mihin päin lähdetään, niin täällä. Katsotaas. Tänne tai tänne. Tuolla on kultaa. Mennään sinne. Voidaan mennä sinne. Tänne. Joo, mennään sinne. Joku murisee. Haluatko sä ottaa sen kullun? Ai, täällä on... Mitä? Hiiltä. Kaikkialla hiiltä. Mitä tarvitaan? Ne otetaan nyt mukaan se tosta kuitenkin. Wow, menisin muuten tippua tonne. Nyt joo. Ei ole varaa tippua. Ei. Apua. Tippua. Joku jossain. Joo, ne on varmaan... Ei kauhean lähistöllä ainakaan. Sä tulee pakko. Ja. Panne tuolla. Haluatko sä olla vielä johtaja? Näin vaan ei. En mä tiedä. Nyt sä oot tullut. Mihin me... Hetki kunnan... Oho. Et tippunut onneksi. Ai. Tyhmä vesi. Joo, ne vedet on vähän ärsyttäviä. Mennäänkö ne tänne? Mun täytyy syödä. Vai tonne ylös, missä se tuli. Aa. Mennään ylöspäin periaatteessa. Niin, joo. Mistä sä haluat mennä? Mistä me mennään ylös? Täältä! Ihan mistä vaan, sä voit neuvoa. Tää on hauska. Tuolla. Apua! Ei se ollut, ei syödä sua. Sori. Noin, sieltä löytyy. No, hyvä. Mispä sitten? Mikä toi? Ja mitäs siellä on muuten katsojilla viikonloppu mennyt tähän? Pitäis vissiinkin olla sitten sunnuntain jakso, niin miten on mennyt? Niin. Onks ollut kivaa? Oi, pistäkää tonne kommentteihin. Ja nyt sitten on tullut jo muutamia tilaa ja lisää, niin pistetään vähän vielä loppukirja, että saatais vaikka alkuviikosta julkaistua, sit me ollaan jo Miffelin kanssa tehty tota tää menee kyllä ihan Pokemon-video tossa, ja se on ihan mielenkiintoista. Oltiin tossa yölläkin ollaan käyty vähän ottamassa videoa ja etitty, että jos niitä löytyy, niin se on yllättävän paljon. Siellä on yölläkin ihmisiä, vaan etsii niitä ihan arkipäivinäkin. Menit sä tänne alas vai ei kun ylös? Mä oon täällä. Että tosiaan saatais se 50 tilaa ja sitten rikki, niin päästäis julkaisemaan se sitten, että tietenkin siinä hetki menee vielä editoinnissa aikaa, mutta... Mut. En mene tonne. Mennäänkö me tossa tota... Vettä rikki? Siinä on laavaa ihan vieressä. Ei se haittaa, mutta jos sä sytyt palaa, niin sun on myös vettä ihan vieressä. Niin se ei haittaa. Okei. No jos mä vaan osaan. Kyllä sä osaat. Ui, mä oon aika lähellä toi laava. No niin. Katsotaas. Tässä ne menee ihan vieressä. Oli. Oh. Tässä loppuu vesi. Ui, tuolla on creeperi. Just mä vähän syön. Syö vaan. Mä tein tähän tämmösen. Saadaan mentyä tänne turvallisesti, ettei oo toi. No niin. Laava tossa pääsi yllättämään. Oi, vitsi. Mä menen. Pärjät sä? Ehkä mä... joo, pärjään. Luultavasti. Vähän just siitä hyvä. Mä katsoin, ettei täällä ylhäällä vaikka jos... Tässä on kiinni! Täällä jossain poliiseja. Tuollahan se onkin. Pimperi, moro, mitä te ottelette? Mitä jäpät? Noni, poksakai. Noni. Poksatti häntä. Joo, oli hankala. Ne on välillä vähän se veden kanssa sen leikkiminen, niin siellä on kieltämättä vähän semmoista ärsyttävää välillä. Mites tota, haluatko sä, että mennään suoraan ylös vai etsitäänkö vielä jotain? Sään ei vissiin näy mitään. Hei, täällä on tämmönen joku... Ai, siellä näkyy taivaskin. Joo, wow. Vitsi, tää on ravine. Tää on tämmönen iso. Joo. Ei, me ollaan vissiin oltu täällä.
Ollaan laittu. Tuikot. Nyt me ollaan jätetty no tää vissiin niinku keski. Okei. Okay. Hop! Pes! Mitä sä tein? Lähi vahingas sua. Vää tuu alas kans. No onneksi ei käynyt pahemmin. No niin. Jos tässä oli vielä tämmönen syvennyskuoppakin, niin... Ai. Eikö ollaanko me tuolla? Me ollaan me täältä no, tuolla ollaan, mut tuolla ei. Mut mennäänkö me tänne ylös, kun siellä on kerta yö, niin... Millä? Taas vedellä vai? Ei. No joo, tohon asti ja sitten siitä mennään kivillä, pistetään kiviä alaspäin tai viereen, niin... Okei. Okay. Mennään sille. Toivotaan, että wow. Ei tuu skeletonia ampuu. Tuolla on lehmä, hui, itsemurhalehmä. Meinaa tippua tuolla kulmassa. Tuolla. Oh. Se on kauhean tummalla toi. Niin no. Pitäis ammata sulle uusi näyttö. Ihan rauhassa. Mä jäin vähän matkalla. Saankohan mä tohon. Pistä. Noin. Asiat. Tuo tietysti siis mun alta. Mut tuu vaan se siitä, niin mä menen tästä. Okei. Okay. Mennään. Oho. Tälleen vanha. No. Vanhanaikaisesti ylöspäin. Tai no vanhanaikaisesti ja vanhanaikaisesti, mutta... Helpolla tyyllä. Toivotaan vaan, siellä ei oo muuten mitään... Laavaa yläpuolella, mistä mennään. Siellä kyllä pitäis olla, mutta... Noin. Tai mitään eläimiä, ettei ne tiedä. Niin. Saatikka niitä pitää varoa kyllä. No. Lehmä ammu. Joo. Mä en näe mitään. En mäkään. Kohta mä... Vitsi, toivottavasti täällä ei oikeesti tuu mitään. No. No, pyllystä kyllä kun hyppii ylöspäin laittaa tota niin... Näin, nyt tuli... Taivasta näkyviin. Jes, viimeinkin pinnalla. Shut up. Missä se lehmä on? Nyt täytyy mä syöäkin tässä välissä. Sunkin kannattaa syödä, että sä saat noita energiaa lisää. Joo. Tai siis sydämiä lisää. Niin... Noin. Mistähän me löydettäis niitä enteitä? Varo, ettei toi lehmä sulle. Näetäänkö me vaan tänne johonkin päin? Joo. Mihkä päin? Mennäänkö metsän syveni vai... Niin. Vai tonne jokin vuoren päälle. Johonkin tasaiselle. Tasaiselle, eli ei metsän syvyyksiin sitten. Siin varmaan näkis paljon paremmin. Joo. Näst. Hei, täällä on Ender. Joo. Jee! Mulla on kilpi, onks sulla? Ei. Mulla on... Siin tulee zombi. Ai. En asu siellä. Oi. Paikoilla. Näin, hyvä. Sieltä tuli silmä. Näyttää ihan niinku mä olisin ollut näkevinä. Mitä? No, jumpi. No, et lyö mua. Ilkeä. Noin, hyvä. Hui, multa meni puolet noista sydämistä, kun se hakkas mua. Niin se menee läpi, vaikka sulla on se suo kilpi päällä. Joo, niin. Mutta kyllä se niinku vähän sillä lailla... Enemmän kuitenkin auttaa, kun niin. Muutenhan se varmaan kolmella olisi tuhonnut sut. Joo. Mennään sitten tänne päin. Älä koske! Tää... Ui, tonne ei saa tippua. Tää tästä. Siellä on tommonen... Tuloskele. Niin on. Nyt tuntuu, että tää lyö ohi. Eiku niin, se on toi lataus aika päästä. Pitäisikö mun oikeesti, kun täällä on yö, niin ottaa toi, täällä ei tarvitse tuikkuja, niin... No okei, tapetaan sekä toi zombi tästä. Noin. Tuolla. Noin. Nyt mä en aio kuolla. Oot sä mukana vielä? Tässä sun eessä oli just äsken. Okei. Seisoi. Hui, tuolla on joku reikä. Ei nyt viitti maalle, kun me just oltiin siellä. Ei. Kokeillaan nyt, etsiin vaan niitä endereitä. Jossain joku ampuu, mutta mä takan. Tälläkin on joku tyyppi. Kuole. No.
Nyt täytyy kyllä syödä tässä välissä, ettei vaan tuu nautoja. Yes. Hyppäri! Oi joo, nyt mä tiedän missä se on. Jep, tarvii toinen kyllä. Losauttelen, noin. Pitäisikö meidän mennä tänne päin sit vaan? Se muuten rupee aurinko nousee. Aa, okei. He. Tulos koiriin. Sun kypärä on muuten sitten rikki. Mennäänkö tonne ihan autiolle tonne tuolla? No joo. Siellä me ei vissiin olla oltu. Joo, mä en tiedä, että silloin wow, yksi kerta ehkä tultiin sieltä, mutta tai mä tulin vai miten se oli. Tuliko mä Pasin kanssa silloin muuten sieltä? Ai niin, kun sä tulit. Pasin ja Remun kanssa. Aa, Remun pelastusretkeltä. Joo. Luultiin, että Remu on entinen, mutta ei onneksi. Se oli vaan jäänyt kyyhättää sinne sun veneen. Joo, se oli jäänyt veneen. Sama on hauska, että jos tota tekee noita junan tunnelituloa, niin puhuu sitä, kun katsoo, menee sekaisin. Junan noita vaunuja, niin sillä menee joku creeperi tai hämähäkki tai joku vastaava, niin sehän ei pääse pois sieltä. Niin. Se on sitten, jos se on päällä varsinkin, niin se pyörii koko ajan. Se on siellä kyydissä vaan, että se ei pääse pois sieltä, niin se on aika huvittavan näköistä. Mut joo, mihinkähän ei oikein muu auta kuin periaatteessa vaan juoksennella ja etsiä. Niin. Onks täällä mitään sellaista? Täällä on aika hauskan näköistä paikka. Joo, mä en vaan tiedä, tuli päivä, niin niitä ei varmaan oikein... Nurpitsi! Niin paljon oot täällä, niin... Voi hytsi. Hytsi. Hitsi. Mitähän me nyt sitten... Jos tota... Tässä on vielä aika monta minuuttia jäljellä. Täytyisikö täältä joku kiva luola? Jäljellä, että niin, että mennään taas luolaan vai? Jokin. No, tai tarkistetaan luolia, jos niissä näkyisi vaikka niitä... Tuutko? Niitä tullaan. Mä söin. Tuolla oli joku näköinen semmonen... Toi. Jotain mustaa näkyy. Pikku zombi. Apua. Missä? Tulee mun takana. Aa, apua. Mä hoitelen sen. Hyvä. Aa, onks toi luola? Ei. No kun mä ajattelin, että onks se luola. Onks se vaan... Ai. Se on vaan tommonen. Just joo. Niin ne sun nenä haistaa. Mun nenä. Tuolla on joku pikkureike, mutta mennäänkö mä tuolla niitylle? Niin se tuolla on aika hauska. Herra katsoa, löytyisikö sieltä jotain kivaa. Sieltä voi löytyä kukkia. Hei, niin joo, me tarvittais muuten niitä satuloita, että ai niin, päästäis ne hevoset. Ne ai niin, epäkuolleet. Joo. Epäkuolleet. Toivottavasti ne on vielä siellä. Kuolleet hevoset. Täällä on joku reike. Missä? Vieks tää syvälle? Kyllä tää vie. Joo. Mennään sitten. Se oli varmaan tämä tässä. Mut tota, nyt mä otan taas ton pois, kun me mentiin tänne maan alle. Ei se ollut tää. Ei se ei ollut tää. Eikö se löydä vaan? Mä menin johonkin väärään reikään. Missä se olitkaan? Siis... Tässä on nyt tää lätäkkö, mistä me hypättiin tuolta. Tuu tota... Oota, mä tuun hakee sut sieltä. Aha, tuolla joo. Täällä. Tuossakin oli joku reikä, mikä meni oikein syvälle. Joo. Täälläkin on, niin mennään, mä kävin jo heittää tuikkuja, niin mennään sinne. Joo. Toivotaan, että jotain kivaa sieltä löytyisi. Mitähän me... Kano. Täälläkin on tota, katsokka he riiperi. Varo. Niin. Joo. Ei, mä en pääse pois. Ei se haittaa, kun se osaattaa sen verran kauempana, niin... Tässä noin ironit tosta, kun ironia ainakin voitais ottaa niin, hiiltä jos... nyt voitais kyllä jättää vähän sen sitten, ettei kaksoset apua! Ei, ne pelas yhteen hiile. Toinen räjähti, niin sillä heitti toisen mun niskaan. Voi. Kyllä se aika hyvin naksautti se creeper, kun se räjähtää ihan naaman vieressä. Katsotaas. Nohö, oliks tää nyt tällainen? Voi. Nyt ei oikein onnistu tää endereitten metsästys. Tää on vissi ihan... Joo.
Eikä täällä kuulukaan mitään ääniä. Joo, ei kai siis. Lähdetään takaspäin sit. Takasin. Ei voi mitään. Niin. Apua. Kiitti. Ole hyvä. Enkä mä edes pääs. Parkour, parkour. Vuosien treeni. Ei osaa. Ja 10 vuosien unohtuminen sen jälkeen. Mm. Pikkupoikana hyppinyt joskus. Silloin olisi tiedetty, mikä parkouri on. Niin, oi ku ihanan näköistä vettä. Mitähän? Yritetäänköhän me sinne linnaan? Hei, mikä tuolla? Vielä takas. Täällä on. Joku murisee. Täällä on jotain luolia. Löytetään. Minä löydän ainakin. No joo, mut tää on tämmönen. Onks piikkunen, mä veikkaan. Eikö? No on täällä pari zombia skeletuona. Joo. Löytyy. Heitä, ketkinä tappeleina. Hei, skele. Juu, ärsyttävä. Juu, ärsyttävä. Täällä. Mennäänkö me vettä pitkin alas vai? Täällä ei oo kyllä mitään. Ei just joo, just joo. Tää vaan toivoo, että ääni ei lähde, kun vähän meinaa olla semmonen, että olisi ehkä juoroja. Sekä ei ehkä ihan hyvää tehnyt, kun eilen oltiin niin myöhään siellä yöllä Pokemoni-jahdissa. Niin. Sekin ehkä hieman verottaa, mutta toivotaan, että tällä pärjätään. Ei tarvi onneksi ihan kauhean lujaa huutaa. Niin. Joo. Ainakaan vielä. Toivottavasti ei tarvikaan tossa. Ui, no, osuu. Katsotaas, löytyyks. Tää hämääkki vittu löytää. Pois, pois, hyvä. Yes. Tää menee ylöspäin. Ja se jäät sinne vielä. Joo, ironia. Joo, mikä katsoo. Tää menee alaspäinkin vielä. Onks näissä muuten, jos siellä on katsojia tai siis yleisö, yes. Toivottavasti on katsojia, mutta vinkkejä, yleisövihjeitä pyydetään nyt. Eli jos, tää nyt ei ole vielä syvällä, että tänne paistaa auringonvalo jostain, mutta jos oikein syvällä on tällaisia multakasoja, missä on tommonen joku kukka tai sitten ruoho, niin onks niillä joku tarkoitus? Vai onks ne vaan niinku, ne vaan on siinä, koska ne voi? Vai onks niille joku niinku elämääkin isompi tarkoitus? Tuleeko se Mitfeli sieltä? Joo, tuli. Päästään jatkamaan, päästään vähän vielä pari minuuttia aikaa vielä tässä mennä, niin katsotaan, jos löydettäisiin jotain kivaa. Täällä on ainakin monstereita ihan hyvin. Mä oon alta lähdetty ja tänne takas päädyttiin. Joo. Ei tästä ikinä pois täällä. Wow, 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 wow. Siitä sai. Joo. Mä eikö sä ottaa mun kilpeen? Wow. Onks se joku tommonen, mistä tulee zombeja syntyy? Mä en tiedä, mutta sit se on vaan jonkun lauma. Katsotaan. Mitä syy? No niin, inhoon näitä uudelta, jos on skeletoneja. Nää on ihan liian tommosia. Ylivoimaisia. Ei ylivoimaisia, mutta tommosia. No ehkä se on sitten tässäkin, kun me pelataan kuitenkin hardi-tasolla, niin siellä alhaalla hardilla, niin se kuuluu. Ja toisaalta se on ihan hyväkin, että on sille. No, aika helppoja ollut. Joku zombi verkkosukkiksissa. Joo. Miksi toi aito on laavaa? Tai joku. Kuoli. Sukkazombi. Eikä jättänyt myös sukkiksi mulle. Periks mä ne välistä? En vetä. Näistä ne alas vielä. Katsotaan mitä sieltä löytyy ja lopetellaan sitten jakso. Jataan erää taas. Nämä on vähän nämä etsimisjaksot on tällaisia, että niin kuin voi olla välillä vähän tylsää ehkä kattoo, mutta tällaista tää välillä on. Käydäs vielä tuolla. Onneksi meillä on tää Minecraftin rauhoittava musiikki, mikä täällä kuuluu. Ollaan 13 nyt levelin. Okei, tuolla tulee vettä pitkin. Mulla muuten
Mikä? Mikä? Ei oo sydämi ihan kauheasti enää. Aha. Mut sun ruokaa on kuitenkin. Joo, kyllä mulla on ruokaa vielä. 23 perunaa. Okei. Tuolla vois jotain. No joo. Zombilohousut. Mennään tänne. Kerrottaisiko me lopettaa niinku zombit vaan? Ei. Eikä ainakin niin siinä yhdessä jaksossa sillä on aikaisemmin niin. Pikalopetus. Niin, joo, noin, hyvä. Mut joo, me jäädään Miffelin kanssa tänne. Katsotaan tuossa, mitä varmaan jatketaan täällä maan alla vielä sitten menoa. Niin. Ekas ihmeellistä. Kiitoksia oikein paljon, kun katsoitte. Muistakaa pistää peukkoa, jos tykkäsitte videosta. Ja tosiaan muistakaa vielä kertoa kavereille, että tulee tilaamaan meidän kanavaa, niin saadaan se 50 spesiaalin Pokemoni sitten ulos. Ettei turhaa editoida sitä, siihen menee tyhjän kuitenkin aika paljon. Niin ei kai meillä tässä muuta ihmeellistä kuin ensi jakso. Moikka! Moikka!